Mä kävelen tätä katua kuin ennenkin, mut jokainen valo muistuttaa susta. Mä hymyilen muille, opin jatkamaan. Silti öisin kysyn hiljaa, muistatko mua? Me luvattiin päästä irti ja niin kai tehtiin, mut mun sydän ei allekirjoittanut sitä päätöstä. Mä en soita, en kirjoita, en riko rauhaa, mut sä oot mukana jokaisessa mun hiljaisessa hetkessä. Mä sanon itselleni, että aika hoitaa kaiken, ja ehkä se hoitaakin mut hitaasti. Mulla on joku tässä mun vieressä nyt, ja silti joskus katson ovea kuin sä palaisit. Mä teen oikein, niin kuin pitää, mut väärä osa musta kuiskaa sun nimen. En mä kadu, mut mä kaipaan, ja se on ristiriita, jota en osaa selittää. Mä kuulin, et sä oot onnellinen tai ainakin melkein, ja mä toivon, et se on totta ihan oikeasti. Mut jos sä joskus mietit, miltä musta tuntui, niin tiedä, et mäkin mietin sua edelleen. Me oltiin hetki, ei lupaus ikuisuudesta, silti se hetki jätti jäljen, joka ei lähde. Mä oon mennyt eteenpäin, oppinut olemaan yksin, mut en lakannut olemasta se, joka rakasti sua. Jos mä voisin palata siihen yhteen iltaan, en muuttais sanakaan, vain katsoisin pidempään. Koska jotkut ihmiset ei katoa, vaikka aika kulkee. Ne voi muuttaa muotoaan muistoiksi. Mä pidän etäisyyttä, koska